Joo, tässä taas. No otetaan vähän Trumpi-uutisia taas. Jumalakeisari Trumpi tuntuu saavan aina, se, no ainahan se saa otsikoita aikaa. Ja sen tyyppihän koko tarkoitus perustuu sille, että se saa otsikoita ja huomiota aikaa. Ei se muuten mitään tekisikään. Mut kumminkin. Tässä on nyt hieman syntynyt vähän mielenkiintoista polemiikkia Yhdysvalloissa. Niin kuin vähän Suomessakin oppositio ja hallitus syyttää toisiaan valehtelusta tai totuuden vääristelystä tai muunnetusta totuudesta ja niin päin pois. Mutta kyllä se Amerikassakin toimii. Tosin siellä mennään vähän enemmän henkilökohtaisuuksia kai tietyllä tavalla. Miten siellä oli, että sen paikallisen puhemies, se Pelosi tai muita vastaavia, niin haukkuu Trumpia niin kuin sairaaloisiin ylipainoiseksi. Trumpin vastasi siihen, että se on mielivikainen ja muita. Että tämä on niin kuin aika hieno amerikkalaista politiikkaa tietyllä tavalla. Tulee tietyllä tavalla mieleen koulupihan juttu, mutta se on itse asiassa aika hyvä vertauskohde itse asiassa. Mutta tässä on vähän Trump, mun täytyy, Trumpin puolustuksesta. Ei se ole sairaaloisin lihava. Se on vaan lihava muuten, vaan saisi pudottaa painoa, jos se arvostaa terveyttä. Ja ehkä Peloskonin kannata haukkua niin kuin tällä tavalla niin kuin lihavaksi jotain. Kato, kun Amerikassahan on hyvin tärkeää, että se body positive, kehopositiivisuus ja muita ja muuta vastaavaa, niin osa voi ottaa tämän haukkuman sen vähän niin kuin henkilökohtaisesti. Hulluksi voi haukkua kai ketään tahansa. Itse asiassa Trumpihan on haukuttu aika pitkäänkin, että sinne ei ole sinänsä mitään uutta. Mutta kannattaa varoa sitä Amerikassa ainakin lihavuushaukkumisista, jos katsoo, että onko sun kaveripiirissä lihavempia, jotka on Trumpia lihavempia, niin ne voi ottaa vähän itteensä tämän asian. Varsinkin Amerikassa. Mutta tuossa oli se mielenkiintoinen tilanne siitä, että puhuttiin sitä jonkun kiistalanlaisen lääkkeen käytön, hydroksikloriinia sinänsä. Että tämä on niinku hyvin vaarallista ja muuta vastaavaa. Sitä lääkettä on itse asiassa käytetty aika pitkään. Jotkut puhuvat vuosikymmeniä. Ja on sillä joitain seurauksia, niin kuin oli sanottu, että jollekin hoitokodessa tai muissa, että sydänlihakseen tai muita vastaavaa. Tässä sanotaan, että se on hyvin riskialtis lääkettä ja muita vastaavaa. Mutta oliko se harkittu riski? Tässä nyt vähän mielenkiintoisesti yritetään kai otsikoita saada aika. Ja saihan ne minutkin tästä asiasta mainitsemaan tässä vaiheessa. Tässä on siinä, että eikö siellä, jos oikeasti miettii, eikö Yhdysvaltain presidentillä ole aika hyvät lääkärit saatu? Niin kuin, että onko ne lääkärit, jotka niin kuin sanoo, että tässä vaiheessa Trump haluaa tälle lääkkeen, niin ne antaa sitä. Jos se olisi sen terveydelle äärimmäisen vaarallista, niin eihän ne silloin anta sitä. Se ei olisi niiden velvollisuus. Sinänsä, tässä on aika mielenkiintoista esitetään se, että niin kuin itse asiassa CNN kuulemma vähän esitti, että Trumpin lääkärit tai presidentin lääkärit on yleensä hyviä. Että nyt ne ei olisi tietyllä tavalla. Eli tässä on aika mielenkiintoinen juttu. Ja eikö nytkin ole tutkistu, että tämä lääke, mitä itse asiassa jaetaan, niin neljännes lääkäristä kannattaa sitä. Intiassakin siihen ja muissa maista löytyy, että sitä suositellaan annettavaksi jossain tapauksessa näiden potilaille. Eli ei se nyt ihan turha lääke ole tässä vaiheessa. Mutta tämä osoittaa itse asiassa kai sen tilanteen, mitä tässä Yhdysvalloissa on ja mihin Suomen mediakin tarttuu. Tosin pitää muistaa, Suomen media etupäässä ostaa niin kuin ne uutisensa niin kuin Amerikassa niiltä, jotka on niin kuin demokraattien puolelle enemmän olevilta tahoilta. Eli tässä tulee se Oresmän pääpärite aika vahvasti. Eli se tässä on se vahva tilanne. Eli tämä lääkkeen käyttö, että olisiko se mukaan harkitsematonta, totta kai löydetään asiantuntijoita, jotka sanoo. Ja vastaavasti löydetään asiantuntijoita, jotka sanoo, että se on hyvin harkittua ja itse asiassa aika hyvä vaihtoehto sinänsä. Eli tässä jokainen löytää omaan kuplaansa sopivat vastaukset. Ja oikeammin, jos tämä lääke olisi niin vaarallinen, niin kuin Scott Adams sanoi kuuluisasti, jos löydät, että nyt jos sulla on sellainen tilanne, että sä oot saanut tästä lääkkeestä sydäninfarktia tai muun vastaava, älä sano julkisesti, myy se juttu, koska se on nyt hemmetin arvokas. Että niin kuin Yhdysvaltain presidentti käyttäisi oikeasti sellaista lääkettä, joka on todella vaarallinen sydämelle ja muita vastaava, että se niin kuin kupsahtaisi siihen. No, siitä varmaan aika moni sinänsä toivoo, mutta en nyt tässä vaiheessa olisi sitä mieltä, että kannattaisi kauheasti
No, eihän internetissä tai muuallakin suositellaan, ja itse asiassa on kasi hyvän tavan mukaista, ettei kuolemantoiveita tai muita vastaavaa kenellekään sanottaisi. Tai sanon nyt itse asiassa, Suomessakin joku paikallispoliitikko nyt haluaisi, että kun tämä Trumpin lääkejuttu tuli esille, niin sehän on se, että Trump vaihtaisi lääkkeen syöniidiin. No, se on sellainen tappava, vähän vaarallisempi aine tämä syöniidi. Mäkin löysin sen tämän edustajan tiedot ja muuta vastaavan, joka ne voi löytää varmaan itse, jos haluaa sanoa. Hän oli Facebook-tilillä tällaista kirjoitettu, tosin vain vähän Facebook-kavereille ymmärtääkseni sinänsä. Aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä. Itse asiassa mä pidän mielenkiintoisena myös tätä yleensäkin, tätä miten Trumpia niin kuin toivotaan, niin kuin haukutaan tai muita vastaavaa, niin kuin oikeasti kuolemaa ja muita vastaavaa. Eikö kannattaisi vaan toivoa, että hän äänestää pois vallasta? Kato, Yhdysvallat on mielenkiintoinen maa, mutta siellä on demokratia, hei. Siellä voi äänestää johtajaa pois vallasta tai valtaa. Eikö maailmasta löytyy hemmetin monta hallitsija tai hallintoa, joita ei voi äänestää pois vallasta? Tässä niin kuin hieman niin kuin oikeasti joidenkin kansanedustajia ja yleensäkin ihmisten, kun ne haukkuu Trumpia. Tietenkin se on, minäkin hieman välillä tympäsee se tyyppi. Mutta kannattaako teidän toivottavasti sen kuolemaa? Niin kuin oikeasti, ja sellaista järjestelmästä, josta oikeasti saa äänestämällä pois johtaja. Maailmasta löytyy, niin kuin sanoin, johtajia, joille oikeasti miettii, että olisiko ne, jos ne, no, poistuisivat vallasta. Eikä tässä todellakaan kannata ketenkään tappamista sinänsä, eikä murhaamista, koska siitä voi tulla hemmetinmoinen sotku muutenkin. Puhumattakaan melkoisia ennakoivia toimia, joka aiheuttaa sitten hemmetinmoisen sotku sille seuraaville hallinnoille ja muille vastaaville. Mutta se, että Trumpille aina toivotaan noin käyvän huonosti, tai sitä kritisoidaan, tai sitten mennään mielenosoituksia ja muihin. Minkä takia nämä ihmiset ei mene kritisoimaan sellaisia hallitsijoita, jotka oikeasti on vaarallisia tai ei voi vaaleilla valita. Vaikka jos katsotaan suurvallallista, niin Kiinan presidentti tai Venäjän presidentti. No, Venäjän kai naapurissa, niin sille ei uskalleta sanoa, ainakaan kukaan päättäjä tai poliitikko. Kato, sillä voi olla poliittisia seurauksia, ei pääse niin kuin, ainakaan ulkoministeriksi tai muuhun vastaavaan. No, mutta sitten on turvallisempaa kai haukkua demokraattisesti valittua hallintoa. Kun tietää, että se parin vuoden päästä kumminkin poistuu siinä, että se vallassaolo aika tulee täyteen. Diktatuurit, ne voi olla vallassa pitkään, ja ne yleensä muistaa sitä, että mitä joku poliitikko tai joku paikallishallitsija demokraattisessa maissa on sanonut niistä. Joo, ellei se nyt oikeasti pääse valtaan, mutta pikku poliitikoille se voi olla vähän hankala tilanne. Samoin joillekin kansalaisillekin. No, tässä kaikki. Jatkuu.